jotain kertakäyttökortteja ja nämä poltetaan tämän käytön jälkeen. Ainoa sääntö tarkoittaa koska-kortteja. Voimat tai esityksen energiat, voimat, elementit. Ei kyllä nämä elossa olevia ihmisiä, nämä elossa olevia ihmisiä. Mua kiinnostaisi kyllä ne voimat. Sysää teitä liikkeelle. Tai sitten teidät yhdistää johonkin. Voi olla, että on tosi vasta, että yhdistää johonkin ilmiöön. Joku yhdistää teidät johonkin ilmiöön. Ja sitä on vaikea sanoa tässä vaiheessa, onko se nyt hyvässä vai pahassa. Otetaan sitten yksi konkreettia. Otetaan toinen voimakortti. Liikehdintä tai mikä ikinä tämä onkaan, tai kummallinen virta tai voima, mihin mukaan, ehkä joku joukko, trendi tai joku uusi tapahtuma tai joku festivaali. Tämä voi olla aika hankala, haastava, vittumainen juttu, että teitä kasvoja on sellaisen, mihin halua. Se on ihan joku ihmissuhde, parisuhde tai veljeys tai joku tällainen. Pöytä on siis valmis tässä vaiheessa. Tämän kiduttavan harmonian ja epäharmonian ja struktuurin ja kaaoksen kysymys. Vaikka se on se yhdestäkin on nämä ihan tosi energialatautunutta, niin se on kuitenkin se ratkaisu. Joo, olipa tiukka pöytä. Kiitos sulle. Kiitos.